Noin. Overpay ja R. Niin. Tällä viikolla ja mitäs kaikkea sillä voi tehdä, niin meillä on Powerplayssä mahdollisuus ajaa R kahdessa eri paikassa. Eli joko niin, että meillä on R-visualisointi, jota näytämme, tai niin, että meillä on Power Query-skripti, jossa yksi vaihe on R-ohjelma. Eli kaksi erilaista tapaa. Ja näiden integraatiot kehitystyökaluihin vaihtelevat kovin paljon. Eli jos lähdetään tästä niin ne Power Query:stä, niin jos mulla on täällä, yritän päästä tuohon samaan lopputuloksen tällä, niin mä otan ihan tavallisesti SQL Server tietokannasta sql19.ad.tikankolo.com tietoa, ja valitsen sieltä AdventureWorks tietokannan. Sieltä Fuck Internet Sales taulun. Laitetaan Dim Currency myöskin tähän mukaan. Ja ladataan ne tänne malliin. Niin jos mä haluaisin tuossa latauksen jälkeen tehdä, tai latauksen aikana, nythän tää on vähän yksinkertainen, kun se tulee tietokannasta, mutta voisi olla periaatteessa semmoinen Power Query, joka ei sellaisenaan meille oikein datamalliin mahdu, niin mä voin siihen kyselyyn, jonka se tekee, täältä edit queries, niin otetaan se fact internet sales kysely, niin mä voin tänne lisätä transformista run rscript komponentin. Eli laitetaan toi tohon. Niin nyt tämä on niin R, tämä R-skripti ajetaan siinä vaiheessa, kun ne tuo, oliko se output-datasetti, output oli se, noin. Tämä R-skripti ajetaan tässä vaiheessa tätä importtia niin ne sisään, ja idea on se, että meillä on tavallaan se, mitä on tulossa, löytyy dataset muuttujasta, ja se, mitä me halutaan niin kuin välittää tästä pykälästä eteenpäin, löytyy output muuttujasta. Eli jos mä unohdan tämän ja laitan tämän näin, niin tavallaan kun tämä Power Query ajaa läpi, niin toivottavasti kohta toimii. Noin. Niin lopputulos on tyhjä datasetti, koska outputtiin ei populoitu mitään. Ja vastaavasti silloin, kun niin outputtiin syntyy datasetti siinä vaiheessa, kun R-skriptin ajo päättyy, niin silloin tavallaan se skripti tulee loppuun. Hassua on se, että se sisään menevä datasetti, joka sinne R:ään menee, niin se kunnioittaa datatyyppejä aika tarkasti, ja R ei tue kaikkia datatyyppejä, mitä meillä on tietokannassa. Eli suomeksi sanottuna, kun täältä löytyy tämmöisiä tietotyyppejä, niin ne currency, niin R ei sitä tunne, ja tavallaan ne näkyy tämän näköisinä olioina tavallaan sinne R-koodille, niin meidän on pakko muuttaa. Ei vielä tässä vaiheessa, siis ei tuossa vaiheessa, taas tuotulta vex, vaan ennen tota R-skriptin ajoa. Eli kun tuossa vaiheessa ajetaan R-skripti, niin nämä currencyt, mitä täällä on, niin muutetaan desimaaliksi.
Näin. Ja tuokin desimaaliksi. Näin. Niin. Nyt tavallaan se R osaa ymmärtää desimaalitietotyypin ja osaa käsitellä sitä oikein. Nyt siinä meidän R-skriptissä niin vähän väkisin väännettiin tämä esimerkki niin, että me luodaan uusi kolumni nimeltä net sales tähän dataframeen, ja miten se muodostetaan, niin otetaan sales amountista, vähennetään tax amount ja saadaan se net sales. Ja nyt kun me mennään sinne outputtiin, niin nyt ensinnäkin ne sales amountit on ja tax amountit on järkeviä lukuja, ja silloin se tarkoittaa sitä, että se net saleskin on järkevä luku, eli me pystytään evaluoimaan tavallaan sen yli. Tossa ei voi käyttää muuta editoria, eli se on niin kuin näin siisti se editori, että kirjoita siihen se R-koodi. Ei mitään intelligenceä eikä muuta. Se on niin kuin tavallaan tämä näyttö on kovin, kovin tylsä, sanoisin. Ja sitten niin kun tämä suljetaan, niin saadaan tuonne meidän varsinaiselle raportille. Raportille se data noudattua. No. Noin. Niin toinen paikka, missä me voidaan sitä R käyttää, eli nyt me otettiin täältä se net sales. Net sales on tossa noin. Sitten täällä on R-visualisointi, niin vaihdetaan tämä R-visualisoinniksi, näin, ja otetaan sinne currency, käydään katsoa ensin tuolta relaatioista, että osuuko nämä meidän currency kohille, osuu, hyvä, niin otetaan sinne currency mukaan, noin, ja nyt mulla on R-visualisointi, joka ottaa sisäänsä niin ne, kaksi tai data frame, jossa on kaksi saraketta, net sales ja currency name. Oletuksena niitä ei aggregoida R mennessä. Ja jos me katsotaan tuolta niin sanotusti huijataan ja katsotaan vähän täältä niin ne, koodia, niin ei tarvitse. Niin me voidaan käyttää tiettyä joukkoa ulkopuolisia kirjastoja. Ja Microsoft on dokumentoinut ne Power BI-komiin, että mitkä kirjastot ovat käytettävissä niin ne R-visualisoinnissa tai R-skripteissä. Ja ggplot2 on käytettävissä, niin me voidaan nyt sen perusteella tehdä kuvaaja, jossa me otetaan Xlle currency name ja Ylle net sales, ja sitten kun tuolta painetaan playtä, niin se evaluoi meille sen, toivottavasti evaluoi meille sen, R-visuals are not enabled, select to enable, kyllä, ja nyt sitten piirtää käppyrä. Ja tuolta, se on muuttunut, on kyllä varma, että tämä oletuksena not, don't summarize, mutta nyt se on summarize. Niin, jos me muutetaan sisään menevää datasettia, eli laitan tämmöinen se, että sitä ei summaroida, niin totta kai sitten me saadaan paljon enemmän rivejä sinne dataframeen ja syntyy paljon enemmän pisteitä. Summataan se tavallaan täällä Power BI:n puolella, niin sitten se data frame, joka menee R:ään, ei sisällä kuin muutaman datapisteen. Ja sitten jos me laitetaan tänne, niin ne tuotennumero tuonne
niin raportille. Ja käytetään sitä slicerina. Niin tuolla juoksi niin kuin toi tiimalasi ja kuvaaja päivitty. Eli normaalit PowerPayn niin kuin interaktiot eri elementtien välillä toimii kohti R. Täällä ei voi painaa vielä mitään. On puhuttu, että ne keksis jonkun tavan, miten tietyillä grafiikkakirjastoilla saataisiin tämä interaktio kaksisuuntaiseksi. Eli silloin, kun se grafiikkakirjasto ei tuota PNG-kuvaa, vaan se grafiikkakirjasto tuottaa niin kuin vektorikuvan, niin saataisiin kiinni se, että mitä vektoria painetaan. Ja silloin tavallaan pääsisi toiseenkin suuntaan. Mutta tänään niin tämä on tavallaan yksisuuntainen tämä interaktio näiden kahden välillä. Ja sitten kun tämä tallennetaan, niin jos tätä käytetään, R-demo, vähän väärä paikka, mennäs tonne, laitetaan R-demo 2, niin kun tämä tallennetaan ja julkaistaan, mä julkaisin tuonne demo workspaceen, niin noin. Niin. Se toimii samalla lailla kuin se toimii meillä tavallaan on-premisissä. Älkää kysykö, miksi tuossa on tommonen sliceri, eikä se range sliceri. Joku havaitti joku PowerPay-virhe. No, joka tapauksessa. Niin, näin. Nyt tuo tuolla päivittyy ja tämä piirty uusiksi. Jos me halutaan toi datasetti, että se päivittyy, niin me voidaan päivittää. Nythän tuo oli kakhet-mallinen datasetti, eli jos me halutaan se datasetti semmoiseksi, että se sitä voi niin pilvestä päivittää, niin tämä raportti on tehtävä koneella, jossa on personal gateway asennettuna, ja julkaistava siltä koneelta, jossa personal gateway on asennettuna, ja silloin vielä mennään tuonne settingseihin, niin tänne on gatewayhin, niin tämä ei voi käyttää kuin personal gatewayta, eli enterprise gatewayssä ei ole R-tukea, niin ne on pakko käyttää personal gatewayta, ja sitten tänne on käytävä tyypittämässä nämä kredentiaalit, että ne on kohdallaan. Ja sen jälkeen niin tuo data voidaan virkistää sieltä pilvestä. Eli nyt tavallaan R tai raportti, jossa on käytetty R tiedon noutamiseen ja R visualisointiin on julkaistu tuonne. Ja niin ne on julkaistu pilveen, ja nyt kun se refressaa, niin se refressaa käyttäen tämän koneen personal gateway, koska se on ainut, joka tällä hetkellä tukee R-ajoympäristöä. Ja tietenkin silloin, kun se läppäri on pois päältä tai se henkilökohtainen kone on pois päältä, niin se virkistäminen ei onnistu. Mutta tämmöisellä niin kuin pienellä reunaehdoilla kyllä. No sitten kun mä sanoin, että tuossa toisessa ei ollut sitä kehitysympäristöä, niin tässä visualisoinnissa, eli visuaalin R-kehitystä, niin tuolla on tuommoinen hauska edit in external script, niin tähän voi kytkeä ulkopuolisen editorin, jolla voi näitä visualisoinnin R-koodia kehittää. Ei sen skriptin, mutta visualisoinnin, ja se tekee automaattisesti tämmöisen hauskan niin ne CSV-exportin, jonne se eksporttaa sen datasetin, mitä tavallaan sinne sisään oli menossa, ja sen jälkeen tässä on se sun koodi. Eli jos tätä niin kuin tavallaan haluaa debugata, niin pystyy, tai kehittää omassa koneessa, niin tavallaan pystyy kehittämään. No,
Ei tullut mitään kuvaa. Hassua. Mikä tässä on? Monta kuvia. Noin. Ja niin, mutta sitten kun tämän kanssa on valmis, niin tätä ei voi savettaa tai sulkea niin kuin jotenkin niin, vaan tämä pitää sen jälkeen Ctrl-C, sulje ja Ctrl-V liittää se tänne mukaan. Eli tavallaan integraatio on vaan semmoinen, että käynnistä tämä editori tällä skriptillä, mutta se ei tuu sieltä takaisin, ihan se ei kauhean elegantti vielä tänään ole. Mutta saadaan R-visualisoinnit, kaikki ne kirjastot, jotka löytyy, eli mitään emme saa itse asentaa lisää, niin ne, mitkä löytyy Power BI-komista, ja voidaan käyttää R transformaatiovaiheessa sisään tuonnin yhteydessä, niin siellä skriptin keskellä. Ja siellä skriptin keskellä se editori oli vähän kolkko, ja tässä oli periaatteessa parempi, mutta ei se ihan täydellinen ole se tarina, kun sitä ei voi eksporttaa sitä dataa sieltä. Tai siis sitä koodia ei voi tuoda enää takaisinpäin. Hyvä. Se oli siis Power BI ja R tänään. Mitä on tulossa, niin Enterprise Gatewayn pitäisi alkaa tukea, eli se data gatewayn oikean, ei ole vain sen personal moodin, niin sen pitäisi alkaa tukea R tekemistä, niin silloin se ei olisi kiinni tässä henkilön tai kehittäjän omassa koneessa. Se on varmaan niin kuin iso juttu. Ja sitten tuo editori-integraatio, niin se nyt on vähintäänkin huono tällä hetkellä, mutta saadaan raksi seinään, että R-kehitys toimii. Lauri kirjoittaa.